No joo, kello rupeaa olemaan varmahan ainakin meidän kellot on 21.30 ja on sellainen paritoon viikko ja on vuorossa Polan pulletiini, joka lähetetään tällä kertaa täältä Töysän tähtitornin mäeltä Pohjanmaan LA-kerhon perinteisestä kesäkauden avajaistapahtumasta. Ja toivotan tänne kaikki kuulijat tervetulleeksi myöskin paikan päällä osallistumaan tähän tapahtumaan. Ja täällä on sellaista pientä mielenkiintoista juttua, että meillä on täällä tietysti HF-asemakin, eli amatööriasema, ja käytetään sellaista kutsua kuin OH6 Pola, eli kerhon omaa kutsua. Jolla on sellaiset mahdollisuudet kuunnella, niin me pidetään myöskin sillä taajuudella jonkunmoista pientä rinkulaa. Lisäksi tällä 15 kanavalla on päivystys kyllä. Ei nyt ihan 24 tuntia vuorokaudessa, mutta ainakin aika suuren osa siitä aikaa. Sitten lisäksi vielä tapahtumasta sen verran, että täällä on mahdollisuus sellaiset jäsenet, jolla ei ole mahdollisuus omaa nettiyhteyttä, niin täällä on mahdollisuus tutustua kerhon uudistettuihin nettisivuihin. Täällä on yksi kannettava kone, joka on ainoastaan siinä käytössä. Myöskin näihin kerhon Facebook-ryhmään ja kaikkeen siihen, mitä se pitää sisällänsä. Se siitä tästä tapahtumasta. Sen verran vielä ehkä meillä on huomenna kerhon hallituksen kokous täällä samassa paikassa ja meillä on tavallaan niin kuin kesäleirin päivämäärä vielä pikkuisen avoinna. Ja paikka kyllä on tiedossa ja varauksessa, mutta päivämäärästä on pikkuisen vielä epäselvyyttä, mutta se selviää huomisen illan aikana. Ja siitä tulee kyllä informaatiota sekä bulletinissa että internettisivuilla ja ennen kesäleiriä ilmestyvässä lehdessä. Se näistä tulevista tapahtumista ei ole vielä sitten mitään sen kummemmin kesäleirin jälkeistä. Jälkeisistä tapahtumista ei ole vielä päätöksiä syyskokouksessa sun muista, mutta niistä on kutsu myöskin siinä kesäleiriä ennen edeltävässä lehdessä. Sitten vielä sellaista pientä tiedotusluonteista asiaa. Kerhollaan on sellainen tapa ollut, jotta me muistetaan meitä sekä aktiivisia omia kerhojäseniä että aktiivisia ja hyviä meidän tukijoita, eli sponsorijäseniä ja myöskin muita yhdistyksiä, jotka on mukana tässä harrastuksessa, niin siitä puitteissa on luovutettu tällä viikolla 25. päivä tätä kuluvaa kuuta on luovutettu sellaisella periaatteella ja sellaisesta syystä erittäin aktiivisesta radiotoiminnasta, niin on sellaiselle kutsulle kuin Kamu ja QTH Vähäkyrö, niin kerho on päättänyt kokouksessaan ja on jo lahjoitettu kerhon kolitsi, jossa on omat tunnukset proleerattuna. Ja siinä mun muistaakseni, mä yritin laittaa vähän paperillekin tähän ja oli tämän illan bulletiini. Ja minä toivottelen kaikille kuulijoille kerhon ja omasta puolesta oikein hyvää kesän jatkoa, vaikka se vähän tiukalta tuntuukin, jotta aika vilipoiset nämä kelit on, mutta kyllä kai se aikanaan tulee se kesäkin. Elikkä omasta puolesta tosiaan hyvät kesät, eli kerhon puheenjohtaja Haapamäki tässä oli äänessä ja mä kuuntelen kuittauksia.